murtoluvut tehtävä 4 jaetuna 5 miinus 2 jaetuna 3. Eli 4 jaetuna 5 miinus 2 jaetuna 3. Siellä ei ole yhteinen nimittäjä. Eli yhteinen nimittäjä on 15. Eli 3 lävennetaan tänne 5. Eli 3 kertaa 4 läventäminen pitäisi kertoa ylhäällä olevaa osoittaja ja sitten alhaalla olevaa nimittäjä. Miinus 5 kertaa 2 ja 5 kertaa 3. Ja 12, 15 miinus 10 jaetuna 15. Eli 12 jaetuna 15 miinus 10 jaetuna 15. Tästä tulee sama nimittäjä. Vai kirjataan nyt 15. Ja sitten 12 miinus 10 on 2. Eli tämä on vastaus. Ja sitten toinen tehtävä. Tehtävä numero 2a jaetuna b plus 4x jaetuna 2a. Siellä ei ole sama nimittäjä. Sitten tänne lävennetaan 2a ja tänne b. Sitten 2a kertaa 2a ja sitten täällä 2a kertaa b plus b kertaa 4x b kertaa 2a. 2a on 4a jaetuna 2ab plus 4bx jaetuna 2ab. Nyt meillä on sama nimittäjä. Kirjataan 2ab nimittäjä, yhteinen nimittäjä. Ja sitten ylhäällä on, anteeksi, täällä pitäisi olla 4a tois. Okei. 4a toiseen plus 4bx. Ja sitten täällä on 2 ja vielä supistaa. 2a toiseen plus 2bx jaetuna 2ab. Eli sitten voimme supistaa tämä 2 ja täällä alhaalla 2. Sitten saadaan vastaus 2a toiseen plus 2bx jaetuna ab. Tämä on vastaus. Ja sitten vielä toinen tehtävä. Miinus 3z. Otetaan vähän tilaa. Ja 8 y plus 5z jaetuna y. Okei. Täällä yhteinen nimittäjä on 8y. Eli sitten voimme läventää tänne 8. Okei.
Miinus 3z kirjaita vai sama kuin täällä. 8y plus 8 kertaa 5z. Tuolla 8 kertaa y. 8 kertaa y. Sitten miinus 3z jaetuna 8y plus 40z jaetuna 8y. Nyt meillä on sama nimittäjä. 8y ja ylhäällä on 3z plus 40z. No niin, ylhäällä on 37z, alhaalla on 8y. Voimmeko supistaa vielä? Ei enää. Tämä on vastaus. Tehtävä 2 jaetuna 3. 2 jaetuna 3 kertaa 1 jaetuna 5. Eli sitten kertolasku. Murtoluvujen kertolasku on helpoi. Eli 2 kertaa 1, noin suora. 3 kertaa 5, noin. Okei. Sitten 2 kertaa 1, 3 kertaa 5. 2 kertaa 1 on 2. 3 kertaa 5 on 15. Eli vastaus on tämä. Okei, tämä on valmis.